Tuli tuossa taannoin ostettua pari tämmöstä. Ja mä ajattelin tänään tehdä näistä videon. Ja tässä on nyt tää seksikäs paketti ensin. Ja nää on ne, mitkä sä voit saada. Eli sä voit saada nämä. Ja sit nämä. Ja näissä on aina yksi per paketti. Ja mulla on tosiaan kaksi näitä. Mutta eiköhän se riittänyt niistä paketeista. Eli tuolta ensimmäisestä tuli tämä. Ja näissä on tämmöistä, ne saa justkiin kiinni. Mutta mä aion pitää vaan ihan keräilymielessä, eli mä en lykkää näitä mihinkään. Eli se tuli tuolta. Ja sitten täältä toisesta. Eli sieltä toisesta tuli tämä. Ja tää on mun lempisakamakin.